hyvää, aitoa juhannusta. Tänä vuonna nimittäin juhannus heittää Suomessa oikealta paikaltaan vain päivällä. Muutahan se veivaa tässä viikon aikana milloin mihinkäkin suuntaan. Harva enää muistaa, että aitoa juhannusta on Suomessa vietetty vuonna 1954 viimeksi, jolloin siis juhannuspäivä oli siihen asti aina sillä oikealla paikallaan, eli 24. päivä kesäkuuta. EU-taipaleensa alusta lähtien Suomi ja Ruotsi ovat yrittäneet saada tästä juhannusviikonlopusta siirrettyä pois EU:n huippukokousta, mutta toistaiseksi vaatimukset ovat karahtaneet Brysselissä kuuroille korville ja Virossa tietysti muistetaan huomauttaa, tai niin kuin nykykielellä sanottaisiin, Virosta tuli heti jäätävä kuitti, että jos te vähemmän vekslaisitte sitä juhannuksenne paikkaa, niin saattaisi olla niin, että puheenne otettaisiin Brysselissä paremmin kuuloon. Nimittäin Virossa Jaani Päev on aina 24. kesäkuuta, eikä sitä oikein voi sitä mihinkään muuttaa, sillä sitä edeltävä kaksoispyhän edellinen päivä, se ei ole juhannusaatto, vaan se on voittupyhä vapaussodassa saksalaisista saavutetun voiton kunniaksi. Ja tuon Vönnyn taistelun muistopäivää on tietysti vähän vaikeampi siirrellä kuin jotakin juhannusta, joka nyt siis näyttää olevan semmoinen pelimerkki, että sinne vaan lauantai, mutta miettikääs vähän, hei, jos joululle tehtäisiin sama. EU:sta tulikin mieleen Turkki. Turkin NATO-jäänäys Suomen ja Ruotsin kanssa näyttää siinäkin mielessä omituiselta, että juuri Suomi ja Ruotsi olivat silloin aikanaan niitä EU-maita, jotka viimeiseen asti tai viimeisinä tukivat Turkin ottamista Euroopan unionin jäseneksi. En tiedä, pitäisikö tässä solmuja ratkomaan lähettää taas kerran Ankaraan itse Mustafa Olli, eli Olli Rehn, joka laajentumiskomissaarina nousi Turkissa melkein kansallissankarin asemaan, vaikka asia ei sitten lopulta turkkilaisten mielen mukaan oikein järjestäytynytkään. Politiikan uutiset ovat tällä viikolla muistuttaneet aika vähän politiikkaa, mutta kertoneet sitäkin enemmän ihmiselämän raadollisista puolista. Harmi sinänsä. Itsekin tämmöisenä vanhan liiton politiikan toimittajana olen tietysti matkan varrella joutunut näkemään kaikenlaista, vaikka niin vanha en sentään ole, että muistaisin taistolaisten pöksylähetyksen. Mutta sen voin kyllä sanoa, että sauna on tässä lajissa palanut useammallakin rintamalla ja useampaan kertaan. Ongelma ei ole pelkästään yhdessä puolueessa. No toivottavasti nyt kellään ei sentään juhannussauna pala. Et kun tässä on bensahinnoista aika paljon puhuttu, niin voisiko tonne eduskuntaan heittää kuitenkin vielä semmoisen pikatoiveen, että jos mitenkään ehtii, niin voisiko vesijettien bensaveron nostaa ihan vaan vaikka tilapäisesti, vaikka viisinkertaiseksi, ja voi siinä vaikka lehtipuhaltimetkin mennä samalla, siis jos kiireiltä ne vielä kerkiätte. Ei muuta kuin oikein hyvää juhannusta, heat Jaani Päivät!